Tervehdys. Minä olen Jarkko Martikainen. Tämä on Riihimäen kaupungin kirjasto. Tutustumme sen tarjontaan. Ja ehkä samalla hieman mietiskelemme, että mikä on ollut suhteeni kirjastoihin elämäni aikana. Sillä se on hyvin pitävä ja rakas. Näinä päivinä puhutaan enenevissä määrin fyysisen äänitteen kuolemasta. Ihmiset käyttävät verkkoa, mutta on olemassa poikkeustapauksia niin kuin minä. Ja mä edelleen rakastan sitä kokonaistaideteosta, mikä on vaikka albumi. Tai kirja tietysti myös. Joten sen takia mä tykkään käydä täällä ja lainata levyjä. Ja kuunnella niitä ihan perinteisillä soittimilla. Tässä on mun kaverin Samulin uusi levy. Mutta se on mulle jo tuttu, sillä mä en tee mitään. Ja tässä on Kämäräisen Timon, toisen mun kaverin, aivan helvetin uskomattoman hyvä. Rakkaat ihmiset, jos ette ole perehtyneet Kämäräisen Timon improvisaatiomusiikkiin, niin olisi korkea aika, sillä tämä on häkellyttävä tavalla. Tässä on joku Neil Youngin albumi Young Shakespeare. Tämä voisi olla yksi valinnoistani. Alan miettimään, että olisiko se nyt juuri tämä, koska tämä on mulle täysin mysteeri, että tämmöinen albumi on ilmestynyt. Mä otan tän nyt tästä yhdeksi kilpailijaksi, joka voi lähteä kyytiin. Kefaya, Songs of Our Mothers. Mä harkitsin myös tällaista, koska verkko on sillä tavalla mulle hankalaa, että kun siellä on liki kaikki maailmassa julkaistava musiikki, niin löytäminen on paljon hankalampaa mulle kuin tällainen. Tämä on aika pieni hylly, tämä osuus. Nyt mulla on jo kaksi tällaista tarjokasta. Ja jos mä olisin käyttänyt saman ajan verkossa muutamia minuutteja, niin mulla ei todennäköisesti olisi yhtään mitään vielä. Kaunis kans. Käydään tuolla nuottipuolella. Mulla on aivan agenda. Ja agendani on siis se, että mä saan ottaa osaa, jos vaan koronakuvio ratkee nyt marraskuun seutuun mennessä niin, että konsertteja voidaan järjestää sillä tavalla kohtuullisen suurin yleisömäärin, niin mä saan soittaa ton Jupen ja Niken ja Rifen plus muidenkin lisävahvistusten kanssa, Siiri Nurdinin kanssa, noita Leaving the Leavings-kappaleita. Nyt olisi tarkoitus soittaa joululauluja ja täältä saattaisi löytyä Leavings. Tossa on ainakin jotain. Oratorio-orkesterille ja neljälle nahkafagotille. Ja sellaista huumorintajua sitten on yksikätinen blues-kitaristi. Täältä löytyy nimenomaan levyttämiä joulukappaleita. Eli nyt mulla on ihan oikea syy lainata yksikätinen blues-kitaristi nuottikirja. Sen mä otan. Eli siis nyt mulla on jo kolme tarjokasta. Ja mun pitäisi melkein sitten luopua jostakin. Tässähän on sovittuna, että kolme. Sen verran vielä tästä, että mitä kirjasto on mulle ollut, niin mä hyvin nuorena poikana opin lukemaan huomattavissa määrin ennen kuin menin kouluun. Ja kirjastot on olleet mulle aina löytöretkiä siitä saakka. Ja mä katson, että se paras palvelu, mitä mä oon koskaan saanut siinä vaiheessa, kun aikuistuin ja ryhdyin puolivahingossa työelämään, niin se, mitä mä verorahoillani toivon saavani, on nimenomaan nämä loistavat kirjastopalvelut. Kirjasto on täysin ylivoimainen. Mikään ei vertaudu kirjastoon. Asioitahan voi lukea verkossa ja kuunnella verkossa, mutta niin kuin ihmistenkin kohtaamisessa, face to Facebook on kuitenkin kaikkein paras ja kaikkein virtuaalisinta todellisuutta me eletään muun muassa tällä kirjastossa. No niin. Yksi valinta oli ehkä hieman tylsämielinen, Young Shakespeare nimellä ilmestynyt Neil Youngin arkistoista selvästikin nyt sitten taas keräilty albumikokonaisuus. En malta odottaa päästä kuuntelemaan, millä antaamuksella niiltä se paiskoo menemään. Riskilläkin sentään pelataan hivenen nyt, eli lopultahan päädyin. Ehkä tää lausutaan Kefaya, kirjoitetaan Kefaya.
Songs of Our Mothers. Todella kauniin kannet. Mä jotenkin haluaisin uskoa, että tässä voisi olla jotain, kuin, mitä kutsutaan maailman musiikiksi. Tämä voi olla hyvinkin. Ainakin tässä on reheviä naishahmoja täällä. Kannet täynnä. Tämä on tämmöinen afrikkalainen versio Kamasutrasta melkein. Ja sitten Levi and the Leaves. Yksinkertainen blues-kitaristi. Pitää sisällään myös paljon heidän jouluaiheisia kappaleita. Tällä kolmikolla minä tänään aion pärjätä. Jonain toisena päivänä valinnat olisivat olleet aivan toiset. Mutta elämähän on sen hetkisiä päätöksiä. Kaikkea hyvää. Onnea, terveyttä ja pitkää ikää. Nukukaa hyvin. Näkää kauniita unia.